hiukan noin niin kuin sanotaan vähän hajanaisestikin me katselimme sitä aluetta, mikä on Raamattu. Ja siitä täytyy tietysti paljonkin sanoa, jos sitä yritettäisiin sanoa läheskään kaikki, mitä voitaisiin ilmaista. Kun esimerkiksi joku teologi kirjoittaa tuollaisen, kun esimerkiksi Pietilän teologia on ilmaistuna 304 paksussa kirjassa, niin minä kerran sitä laskin, että melkein kolmas osa koko hommasta käsittelee tätä asiaa, mikä on Raamattu, mikä on Jumalan ilmoitus. Kaiken perusta on siinä. Ja meidän on tärkeää tietää ja ymmärtää edes määrättyjä perusasioita siitä, millainen kirja meidän käsissämme on. Sillä tämä on varma asia. Jos me tiedämme, millainen aarre Raamattu on, niin me tutkimme sitä. Me pyrimme saamaan sen omaksemme. Mutta jos me emme todella tiedä, mikä se on, niin emme me siitä tarpeeksi myöskään piittaa. Näinhän se on. Ja eilen tuli jo esille, että Raamattu on tuollainen elämän ohjekirja. Nyt ihmiset suhtautuvat Raamattuun kolmella perusasenteella. Ja haluaisin nämä asenteet lyhyesti tässä kuvailla, ennen kuin jatkamme eteenpäin. Nämä kolme asennoitumista Raamattuun. Ja tämän ensimmäisen asennuttumisen voisimme ilmaista tällä tavalla, että Raamattu on kansan uskonnon ilmaisua. Se on se ensimmäinen asennus. Raamattu on uskonnon ilmaisu. Se on se eräs asenne. Minä selitän sitä tarkemmin sitten. Toinen asenne on tämä, että Raamatussa on Jumalan ilmoitus. Tämä on kaikkein suosituin asenne. Ja kolmas asenne on sitten tämä, joka sanoo, että Raamattu on Jumalan ilmoitus. Näiden sanojen ulkonainen merkitys, älköön teitä hämmentäkö, usein meidän sanamme eivät oikein riitä kuvaamaan sitä, mitä me tahdomme sanoa. Mutta kun minä sanotan tarkemmin, niin näette, mikä on näiden välinen ero. Tämä ensimmäinen kohta tässä. Raamattu on uskonnon ilmaisu. On useitakin jopa teologian opettajia, sellaisia henkilöitä, jotka eivät itse usko edes Jumalaa. Ja nämä edustavat tätä näkemystä, että Raamattu on lähinnä juutalaisten uskonnollisen elämän ilmaisu. Toisin sanoen, heille Jumalaa ei ole olemassakaan, niille ihmisille. Ja he katselevat Raamattua uskonnon, ihmisen uskonnollisuuden tuloksena. Aivan niin kuin on näitä kaikennäköisiä pakana uskontoja, niillä on omat uskonnolliset kirjansa ja menonsa ja muotonsa. Ja samalla tavalla tutkivat tätä Raamattua uskonnollisten kokemusten ilmauksena. Mutta tällä kohdalla on siis tärkeää huomata, että näille ihmisille Jumalaa ei ole. Heille Jumalaa ei ole tässä ryhmässä. Ja tällaisia ihmisiä on hämmästyttävän paljon. Eilen kuitenkin, palautan nyt mieleeni, missä oli puhetta, eilen pyrin osoittamaan mahdollisimman selvästi tämän yhden asian. Että kehitysoppi, joka perustuu siihen, että kaikki olisi kehittynyt itsestään, se on oppi, joka kerta kaikkiaan ei voi olla totta. Se on ristiriidassa selvien tosiasioiden kanssa. Ja jos ajattelemme, että toisella puolella on kehitysoppi, niin mikä on sitten vastakkaisella puolella? Mikä on kehitysopin vastakohta? Se on se, että Jumala on luoja. Minä kirjoitan näin vähän lyhenteellä, kun on vähän vaikea kohtakin vähän alhaalta taulu. Jumala on luoja. Ja nyt en tiedä, oletteko tästä selvillä. Kuulepas sinä perällä toi, kuulepas näin. En tiedä, oletteko te tästä oikein selvillä, mutta esimerkiksi Amerikassa, tiedättekö, tällä hetkellä on määrättyjä valtioita, paikkakuntia, jossa on esitetty vaatimus. Koulussa ei saa opettaa vain kehitysoppia, vaan siinä pitää opettaa myöskin luomisoppi.
Maailmat pitää opettaa. Oppilas saa sitten valita, kumman hän haluaa. Ja tämä on ainoa rehti tapa puhua näistä asioista. Jos kerta väitetään asioita näkätään, niin täytyy osata myöskin vastaväite. Jos kerta kaikki on kehittynyt itsestään, silloinhan Jumalaa ei tarvita. Mutta jos kaikki ei ole voinut kehittyä itsestään, minä eilen koitin sen osoittaa maailman vakuuttavasti. Silloin vasta maailmissa, että Jumala on kaiken luonut. Ja tämä jälkimmäinen asia, että Jumala on kaiken luonut, se on ainoa järkevä asennoituminen meidän maailmassa. Ja sen tähden, kun on ihmisiä, jotka se tutkivat Raamattua, uskonnon ilmaisuna vain, niin ne asettuvat kehitysopin kannalle. Olettaa, että kaikki on kehittynyt itsestään, ihmisen uskonnollisuus on kehittynyt itsestään. Mutta että Jumala ei ole olemassa. Ja tällaiset ihmiset rakentavat koko elämänsä sellaisten olettamusten varaan, jotka eivät kestä. Ja tästä kohdalla voisi sanoa paljonkin, voi sanoa sekin, että ne ihmiset, jotka elävät kehitysopin mukaan ja Raamatun kieltämisen mukaan, he eivät koskaan löydä elämästään todellista onnea, todellista iloa, todellista siunausta. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja elämä vaatii paljon väkevyyttä ja voimaa. Mutta jos meillä ei ole Herraa, eikä meillä ole iloa Herrassa, joka tulee Raamatun sanasta ja Raamatun sanan tottelemisen kautta, oikea elämä, me emme koskaan voi olla todella onnellisia. Ne ihmiset, jotka ovat tulleet uskoon, ne ovat täällä aika monia uskoon tulleita, ne joutuvat kaikki todistamaan tämän. Siihen asti, kun minä en ollut uskossa, minun elämäni oli iloton. Minä olin huvituksissa, yritin nauttia kavereiden kanssa yhdestä ja toista asiasta, mutta mikään ei tyydyttänyt minua. Mikään ei tyydyttänyt minua. Sieltä seurakunnan, voisiko sanoa kirkkohistorian alkupuolelta löytyy se kuuluisa Augustinus, joka vietti nuoruutensa jumalattomuudessa ja etsien tämän maailman nautintoja. Ja tuli sitten muistaakseni päälle 30-vuotiaana vasta uskoon, joka on aika myöhään. Ja silloin hän havaitsi ja tunnusti tämän. Ja siitä on tullut tällainen oikein paljon käytetty lause, että ihminen on rauhaton ja levoton, kunnes se löytää levon Jumalassa. Tämä on ihmisen olemuksen todistus myöskin tässä asiassa. Ja tämä on elämän todistus meille. Niiden, joilla on Jumala ja joilla on Raamattu, niiden elämässä on pohja ja suunta. Ne, joilta puuttuu Jumala, joilta puuttuu Raamattu, niillä ihmisillä on elämässä alati vaikeutta, toivottomuutta ja onnettomuutta. Pankaa merkille, tutkikaa ihmisiä. Te, joka uskoo Jumalaan, katsokaa, miten hänen elämänsä on mennyt. Ja joka ei usko Jumalaan, katsokaa, onko hänen elämänsä autuasti ja onnellista. Pian näette tilanteen. Siis tämä yksi asenne Raamattuun on tämä tällainen, voisiko sanoa, uskontotieteellinen asenne. Sitten on nämä kaksi seuraavaa asennetta, jotka näyttävät menevän hyvin lähelle toisiaan ja kuitenkin ovat aika kaukana toistaan. Näille on kummallekin olennaista se, että lähdetään siitä, että Jumala on olemassa. Että uskotaan Jumalaan. Mutta tämä keskimmäinen numero 2 tässä, joka on kaikkein suosituin, se ei sano, että Raamattu on varsinaisesti sellaisena Jumalan sana, vaan se sanoo, että Raamatussa on tai Raamatusta löytyy Jumalan ilmoitus. Siinä on lähtökohta se, että kun tämä Raamattu kerran on ihmisten kirjoittama, niin tämä on täynnä näitä ihmisten tekemiä virheitä. Ja siinä on näitä ihmisten mielipiteitä sekaantuneena sinne alkuperäiseen. Tähän tapaan, että kun, sanoisiko nyt näin, käyttäisi tämmöistä karkeata kuvausta, kun profeetta, niin kuin Baruk istui siinä, ja Jeremia sanoi, että mitä kirjoitetaan, niin kuin eilen katsoimme. Jeremia sanoi, kirjoittaa tällä tavalla ja tällä tavalla. Niin Baruk kirjoitti, mutta sinne väliin hän pisti sitten, että esimerkiksi semmoisia tilanteita ja näinkin siinä asiassa voisi käydä. Ja pani sinne vähän omiansa sinne sekaan koko ajan. Luotteko muuten, että Baruk teki näin? Kun Jeremia sanoi, että kirjoita näin, niin Baruk kirjoitti sinne omiansa sinne sekaan vielä. En minä usko. Ei yleensä sihteerit tee sellaista. Jos sihteerille annetaan tehtäväksi kirjoittaa jotakin, niin hän kirjoittaa se, mitä käsketään. Siinä on ihan tarpeeksi, kun toinen sanelee vielä aika nopeata vauhtia, että se kerkiä kirjoittaa se, mitä pitää kirjoittaa. Saatiin, että se panisi omiansa sinne sekaan vielä. Mutta koska tämä
Sanoisinko tämä kehitysoppi? Mutta se on sen takia minä sen usein mainitsen, koska se vaikuttaa kaikessa asiassa. Kaikessa nähdään tämä kehitys. Ja niin jopa nähdään Raamatussakin näiden taholta, jotka ottavat tämän asian, että Raamatusta löytyy Jumalan ilmoitus. He näkevät, että Raamattukin on kehittynyt ja muuttunut ja vähitellen kiteytynyt. Ja siinä puitteissa hän on, että se on määrätylaisen kehityksen tulos. Ja sellaisen kehityksen tuloksena se ei ole varsinaisesti sanasta sanaan Jumalan ilmoitusta, mutta sieltä se kyllä löytyy, kun osaa taitavasti haeskella. Tällä näkökannalla on kaikkein eniten puoltajia muuten. Että jos haluat lähteä niin kuin enemmistön mukaan, niin sä menet tähän ryhmään. Raamatusta löytyy Jumalan ilmoitus. Sitten tämä kolmas ryhmä on se, jota minä itse edustan myöskin omassa mielessäni. Raamattu on Jumalan ilmoitus. Toisin sanoen, tämä kirja, mikä meillä nyt on tässä käsissämme, tämä on Jumalan ilmoitus. Niin kuin sanoin eilen, se on 1600 vuoden aikana syntynyt. Kirjoittajia on noin 33. Ja silti se on ehyt kokonaisuus. Se on yksi kirja. Sen johtavana ajatuksena on julistus siitä lunastuksesta, jonka Jumala on valmistanut ihmisille Messiaassa, Jeesuksessa, Kristuksessa. Tämä kirja on yksi kokonaisuus. Ja mitä enempi tätä kirjaa lukee, sen enemmän sen kokonaisuus tulee näkyviin. Voi sanoa sinulle kokemuksesta, että kun olet lukenut 10 kertaa tämän Raamatun läpi, niin se alkaa tuntua jo aika mukavalta kokonaisuudelta. Mutta kun olet lukenut sen 20 kertaa läpi, niin se alkaa tuntua vieläkin paljon selvemmältä. Ja joka kerralta, kun sinä luet tätä kirjaa, se tulee aina vain paremmaksi ja selkeämmäksi, ehyeksi, kokonaisuudeksi. Ja kun sanotaan, että Raamattu on Jumalan ilmoitus, niin me lähdemme silloin siitä, että Jumala on puhunut profeetoilleen, jotka ovat uskollisesti merkinneet muistiin sen, mitä Jumala on heille puhunut. Joku sanoi, että eihän ihminen voi olla aivan kuin tuollainen robotti. Että hän joutuu, jos te olette lukeneet ja kuulleet historiasta, niin siellähän esimerkiksi antiikin Kreikassa oli sellaisia, mitä nimitettiin oraakkeleiksi. Jostakin maasta nousi halkeamasta kaikennäköisiä höyryjä ja rikkikaasuja, ja ihminen pantiin tuota istumaan, semmoinen herkkähermonen ihminen sitten sinne, ja siellä luotiin temppeli ympärille, ja siellä se meni vähän sekaisin, ja sitten se siinä houreissansa sitten ilmoitti jotakin asioita, ja siitä kirjoitettiin sitten määrättyjä sanomia ihmisille. Tuli tämmöisiä orakkelimaisia ilmoituksia, ja eräs kuuluisa tämän kaltainen ilmoitus muun muassa oli se, kun eräälle kuninkaalle, muistaakseni Kroisokselle, ilmoitettiin, kun hän lähti kysymään, että mitenkä käy, jos minä lähden tuohon sotaan, mitä tapahtuu. Niin sieltä tuli selvä vastaus. Jos sinä lähdet sotaan, sinä tuhoat suuren valtakunnan. Kroisos tietysti ajatti, että hän tuhoaa sen naapurin valtakunnan, koska kanssa mennään sotaan. Mutta kun sitten sota oli käyty, niin hän olikin tuhonnut oman valtakuntansa. Mutta katsokaa, orakkelin vastaus oli sellainen, että se voitiin tulkita kumpaan tahansa suuntaan. Jos olisi voittanut sen vieraan valtakunnan, niin me olimme oikeassa. Me sanoin, sinä tuhoat suuren valtakunnan. Mutta kun tuhosi oman valtakuntansa, olimme taas oikeassa. Me sanoin, sinä tuhoat suuren valtakunnan. Tällaisia orakkeleita on ollut. Ja ihmiset ovat tällä tavalla ekstaasissa, voidaan sanoa. Hurmostilassa. Ilmaisseet jotakin muka profeetallisia asioita. Ja toimineet niin kuin robotit kirjoittain. Joku sanoi, että eihän nämä Jumalan palvelijat, profeetat, ole voineet sillä tavalla kirjoittaa, ettei edes tiedä, mitä ne kirjoittavat. Hurmoksissa ovat kirjoittaneet koko tämän kirjan. Ei suinkaan. Ei suinkaan. Vaan Jumalan pyhähenki on puhunut heille, innoittanut heitä. Ja millä tavalla Jumalan pyhähenki kaiken sen voi vaikuttaa, ei meidän tarvitse sitä niin tarkkaan määritellä. Me tekisimme mielellämme siitä sellaisen selvän niin kuin valokuva, että näin se on yksityiskohdittain pitää tapahtua. Ei se tapahdu määrättyjen kaavojen mukaan. Jumala ilmestyy meille kaikille itse kullekin eri tavalla. Jollekin Jumala puhuu jopa unessa. Toinen Jumala puhuu näyssä. Mutta niin kuin eilen sanoin, kun Jumala meille puhuu,
niin se on jotakin, mitä me emme koskaan unohda. Minä en koskaan unohda sitä, kun minä istuin eräässä hengellisessä kokoustilaisuudessa, takapenkissä, Vaajakosken rukoushuoneella. Ja Jumalan pyhä henki alkoi puhua minulle, minun synnistäni, minun sieluni hädästä. Ja minä kirjaimesti vapisin siellä penkissä, enkä minä koskaan unohda sitä, miten Jumala minulle puhui. Ja sitten toisen kerran, minä 16 vuoden iässä istuin jälleen siellä enää takapenkissä, vähän siellä keskivaiheilla. Jumalan henki puhui minulle ja puhui sinä minun edessäni eräälle toiselle nuorelle miehelle samanaikaisesti Jumalan työstä, kutsusta Jumalan työhön. Enkä koskaan unohda sitä, mitä Jumalan henki puhui. Se esimerkki, joka Jumalan henki laski minun sisimpääni, on aivan yhtä selvä tänään kuin se oli silloin minun mielessäni. Näin Herra sanoi, ja sen puheen minä ymmärsin otin vastaan. Kun Jumala puhuu, se on unohtumatonta. Ja nämä Jumalan palvelijat ovat ottaneet vastaan Herran sanan ja sitten merkinneet sen muistiin. Ja niin meillä on Raamattu, joka on Jumalan ilmoitus. Ja tässä ei voida puhua vähemmästä eikä enemmästä, kun pannaan tuollainen ilmaisu siihen, kun sana-inspiraatio. Sana-inspiraatio, joka tarkoittaa sanasta sanaan innoitettu. Minä viittaan nyt siihen, mitä eilen oli puhetta myöskin siitä Jeesuksen sanasta, Matteuksen 5.18. Ei pieninkään kirjain, ei ainoakaan piirto katoa toteutumatta. Ja muistatte myöskin, miten juutalaiset kautta vuosisatojen ovat jäljentäneet Raamattua pienintä piirtoa ja kirjainta myöten kunnioittain, ettei yhtään virhettä tulisi. Samalla tavalla Jumala on antanut ilmoituksensa. Ja sen mukaisesti me tahdomme suhtautua myöskin tähän kirjaan sitten. Ja kun me tällä tavalla suhtaudumme, niin mikään kohta Raamatussa ei ole meille vähäpätöinen ja vähäarvoinen. No, tällä kohtaa tulee meitä vastaan sitten välittömästi, ja mainitsen nyt senkin tässä. Meitä vastaan tulee sellaisia kohtia, tosin hyvin harvoja. Mutta määrättyjä kohtia tulee sellaisia, joissa meistä näyttää, että Raamattu on nyt ristiriidassa itsensä kanssa. Ja siellä tulee sen kaltaisia kohtia meidän eteemme. Minä otan teille yhden kohdan noin esimerkkinä täältä. Matteuksen evankeliumin ensimmäinen luku. Ja sieltä 8. jae. Se ristiriita, mikä tällä kohtaa tulee esille, ei näytä kovinkaan ilmeiseltä. Minä luulen, että useimmat teistä moniin vuosiin tuskin, ette olisi huomanneet tätä, ellei minä tätä teille kertoisi nyt. Matteuksen ensimmäinen luku ja sieltä 8. jae. Siellä sanotaan näin vain. Aasalle syntyi Joosafat, Joosafatille syntyi Jooram, Jooramille syntyi Ussia. No mitäs tässä on ristiriitaa? Siinä on semmoinen ristiriita, kun me katsomme vanhaa testamenttia, jossa näistä asioista puhutaan. Te näette, siellä on siinä jakeen alla viitteitä. 1 kuningasten 15, 2 kuningasten 8 ja toisen aikakirjan 26. Ja kun sieltä rupeetaan tutkimaan näitä asioita, niin huomataankin, että kun sanotaan, että Jooramille syntyi, täytyy sanoa, että Jooramille syntyi Ahasia, Ahasialle syntyi Joas, Joalle syntyi Amasia ja Amasialle syntyi Ussia. Toisin sanoen, sieltä puuttuu kolme henkilöä siitä ryhmästä. Sanotaan, Jooramille syntyi Ussia. Ussian isä on pois, Ussian isän isä on pois ja Ussian isän isän isä on pois. Tästä kohdasta. Silloin on ristiriita, eikö niin? Mitä me teemme tällaisen ristiriidan kanssa? Raamattu on erehtynyt. Matteus ei tiedä. Matteus on viassa. Niinkö? Ei. Se on tahallaan kirjoitettu näin. Sillä silloin kun Ahasia syntyi, hän syntyi tuomion eli kirouksen alaisena. Kun sanotaan, että kirous ei tarkoita sanoa kuin kiroileminen, vaan kirous Raamatussa tarkoittaa tuomiota. Hän syntyi tuomion alaisena, koska hänen isänsä oli mennyt avioliittoon jumalattoman naisen kanssa. Vieraasta yhteydestä tullut henkilö. Ja sen tähden hänen yllensä julistettiin tuomio. Ja oli sanottu, että Jumala lakaisee niiden muistonkin pois.
Ja Jumalan rangaistukset menivät kolmanteen ja neljänteen polveen saakka. Ja tässä tapauksessa voidaan todeta, että Jumala pyyhki heidän muistonsa pois, että Ahas ja Juas ja Amas ja löytyvät kyllä vanhan testamentin sieltä historiasta, koska historiaan ne kuuluvat. Mutta tästä sukuluettelosta ne on tipautettu pois, koska niiden muisto on pyyhitty pois. Siis ei voida sanoa, että siellä on tapahtunut virhe, vaan tämä on nimenomaan tarkoituksella kirjoitettu näin. Samalla se ilmentää meille yhden asian, huomatkaa. Kun Raamattu sanoo, että Jooramille syntyi Ussia, se ei välttämättä tarvitse silloin ilmaista sitä, että Jooram olisi Ussian isä, vaan isoisä tai isoisän isä tai isoisän isoisä, tai niin kauemmaksi sinne. Se on samassa suvussa hänelle syntyy. Ja tällainen ilmaisu kautta Raamatun avaa meille monia sellaisia tilanteita, joissa me koemme, että tässä on ristiriita. Vanhan testamentin sukuluetteloiden kohdalla löytyy tämän kaltaisia tilanteita, jolloin meidän laskelmamme sanotaan, että eihän tämä voi olla tämän isä. Ei Raamattu haluakaan välttämättä sitä sanoa. Sieltä sanotaan tärkeimmät henkilöt. Vastaavanlaisia muita tilanteita voi tulla, jolloin näyttää olevan hyvin selvä ristiriita. Näyttää olevan jopa niin selvä ristiriita, että sitä ei pysty millään selvittämään. Ja kuitenkin näiden kohdalla meidän täytyy, niitä on löytynyt hyvin harvoja kohtia muuten, niiden kohdalla meidän täytyy sanoa, että sitten täytyy tutkia alkutekstiä, sitten täytyy tutkia tarkemmin sen tekstin todellista ymmärtämistä. Ja kun rukoilen mennään Herran eteen, niin useimpiin näihin ristiriitoihin löytyy hyvin yksinkertainen selitys ja vastaus. Ja voidaan tämän mukaisesti ottaa tämä asenne, joka on sellainen, voisi sanoa, konservatiivinen asenne, että Raamattu on erehtymätön. Raamattu on Jumalan sana meille. Ja tämä, mikä on tärkeää teidän huomioida, jos meillä ei tällaista asennetta tuohon kirjaan ole, mihinkä me sitten luotamme? Jos me olettaisimme, että Matteus on tehnyt tässä sukuluettelossa virheen, kun me että Matteus on jossakin muuallakin kohtaa virheen, ja me rupeamme löytämään vain niitä virteitä, ja hetken päästä meillä ei ole mitään, minkä varaan rakentaa. Minä puhun nyt teille niin kuin varttuneille ihmisille. Vakavia tosiasioita. Ja sen tähden toivoisin, että te otatte sydämessäni sen asenteen kuin minäkin, että me emme asetu Raamatun yläpuolelle Raamattua arvostelemaan, vaan me asetamme Raamatun meidän yläpuolellemme ja annamme Raamatun arvostella meitä. Ja silloin me olemme turvassa. Yleisesti katsottuna teologia pyrkii liikaa tutkimaan ja repostelemaan Raamattua, kun pitäisi antaa Raamatun tutkia meidän omaa elämää. Ja tämä on siis pohja tuollaiseen varmaan lujaan otteeseen Raamattuun. Pyritäänpä tästä nyt pois ja painetaan tilalle jotakin uutta. Me pääsemme vähitellen siihen asiaan, mikä on meidän varsinainen otsikkomme, koko käden ote Raamattuun. Jälleen muistutan, meillä ei ole olemassa iloa Herrassa, ellei meillä ole koko käden otetta Raamattuun, Jumalan ilmoitukseen. Tämä on elämän käyttöohje. Jos me emme toimi käyttöohjeen mukaan, ilo puuttuu. Minä olen usein maininnut siitä esimerkistä, jonka jäi kerran mieleeni, kun tämä Martti Nieminen, jolla Tampereella myy niitä Singer-koneita, hän kertoi, että kun hän myy näitä sähköompelukoneita eri puolilla, perheen emänne lähinnä, naisetta niitä ostaa enempi, niin hän menee sen koneen kanssa sinne kotiin ja näyttää, miten se toimii, ja osoittaa ohjekirjasta, miten sitä seurataan, ja näyttää, miten se toimii. Muuten hän ei voi ottaa sitä takuupaperiakaan täyttää, ellei tämä henkilö ole täysin opetettu siihen, miten sitä konetta käytetään. Hän ottaa hyvin usein käy sitten, että jonkun ajan kuluttua tämä henkilö soittaa hänelle ja on vähän vihainen, että ei tämä toimi tämä kone ja tämä sotkee lankaa ja tämä kasaa ja tämä tekee tällaista ja tuollaista, että ei tällä tämän kanssa pärjää ollenkaan. Niin sehän sanoo, että älkää nyt hermostuko, että minä tulen sinne, että katsotaanpas mikä siinä on. Sitten hän menee sinne ja asettuu koneen ääreen, sitten hän ottaa sen ohjekirjan siihen viereen. Ja alkaa ohjekirjan mukaan tutkia, että oletteko te tehnyt näin? Kyllä. Oletteko tehnyt näin? Kyllä. Teittekö tällä kohtaa näin? Ei, en minä noin tehnytkään. Voi. Martti sanoi, että seuraa tätä ohjekirjaa. Entäs teittekö tällä kohtaa näin? En tehnyt myöskään niin. No eihän tässä mitään ihmettä ole. Sen tähden tämä kone ei toimi, kun te ette toimi kirjan mukaan. Eikö
todistamalla ihan yksinkertaista. Ei voi syyttää konetta. Joku ostaa kauhean kalliin valokuvauskoneen. Sitten sanoi, ettei tällä tee mitään. Kaikki kuvat on ihan epäselviä. No totta kai ne on epäselviä, että sinä tarkenna joka kerran sitä kuvaa. No nyt on niitä automaattikoneita, että ne toimii. Mutta niiden kohdalla voi tulla ongelma. Unohtaa vaihtaa batterisi automaattikoneeseen. Se pienen batteri vain. Sitten ei tää tee mitään, heitä seinään koko koneen. Eihän täällä tule kunnon kuvia. Ei tulekaan, jos et vaihda aikanaan uutta paristoa sinne. Se vaatii määrättyä hoitoa. Säännönmukaisuutta. Näin on myöskin meidän elämämme, ymmärrätte. Tässä on elämän ohjekirja. Sinulla ei voi olla iloa Herrassa. Ja kun sitä ole iloa Herrassa, et ole mitään muutakaan iloa olemassa, huomatkaa. Se kaikki muu on keinotekoista. Ei myös tuolla tanssilattialla, kun ihmiset yrittävät olla iloisia. Orkesteri soittotakin hyvin iloista kappaleet ja kaverit yrittävät olla hyvin aurinkoisia, iloisia ja hypätä siellä hikihatussa. Kauhean raskasta tehdä iloa, eikä ne silti ole iloisia. Ilo on jotakin, mikä on meidän sisimmässämme. Jos sitä on, niin sitten me voimme hypeillä ilosta. Mutta jos sitä sisimmässä ei ole, niin ei tule sisin iloiseksi vaikka kuinka hyppelee. Ja kun me teemme Raamatun sanan mukaan meidän elämässämme, silloin meillä on ilo Herrassa. Ei ilo Herrassa ole joku semmoinen merkillinen tunne tai väritys, joka tulee yhtäkkiä jossakin rukoushetkessä meidän päällemme. Ilo Herrassa on ennen kaikkea sitä, että me vaellamme Herran kanssa ja ne sanansa mukaan. Ja sen mukaan, että me tarvitsemme tätä Jumalan sanaa, ja sitten otamme tähän tämmöisen piirroksen. Tästä tulee komea käsi. Kyllä tuli näköinen. Koko käden ote Raamattu. Ja me numeroimme nyt nämä sitten nämä sormet. Ja tämä ensimmäinen pikkusormi, se on Raamatun lukeminen. Toinen sormi, tämä niin sanottu nimetön, se on Raamatun kuuleminen, eli totteleminen. Kuuleminen, oikea kuuleminen on totteleminen. Eiks niin? Äiti sanoo pojalle, että olipa hakemaan puita saunan lämmitykseen. Ei tapahdu mitään. Hän on uudestaan, että kuules Mikko, mene hakemaan puita saunalle. Pannaan sauna lämpiämään. Ei tapahdu mitään. Sitten isä sanoi, että Mikko! Mikko kuuli ja lähti ja meni hakemaan puita. Oikea kuuleminen on tottelemista. Kolmas kohta. Se on Raamatun tutkiminen. Neljäs kohta, Raamatun ulkoa oppiminen. Ja sitten tämä viides kohta, joka on sitten Raamatun tutkistelu. Se on Raamatun oma sana siitä. Tutkistelu, eli mietiskely. Siinä on nämä asiat, ja me haluamme tutkia niitä tarkemmin, kunnes nämä sanat antavat todellista merkitystä teidän elämäänne. Raamatun lukeminen, Raamatun kuuleminen eli totteleminen, Raamatun tutkiminen, Raamatun ulkoa oppiminen ja Raamatun tutkistelu eli mietiskely. Siis, jos vertaatte näitä kahta sanaa, tutkiminen ja tutkistelu, niin suomen kielessäkin ne antavat meille erilaisen merkityksen, eikö niin? Sä tutkistelet jotakin asiaa, sä mietiskelet sitä. Mutta kun sä tutkistelet kohdasta siinä, jossa sanotaan,
Raamatun lukeminen. Raamatun lukeminen. Jos avaamme viidennen Mooseksen kirjan 17. luvun, me löydämme täältä sellaisen kohdan, joka on aika mielenkiintoinen. Viidennen Mooseksen kirjan 17. luku. Ja sitten siitä luemme 15. jakeesta 20. 5. Mooseksen kirja 17, jakeesta 15, jakeeseen 20. Ja tuon nauhan takia, jos mä luen sen täältä, niin tarkkaatte sieltä Raamatustanne, että mitenkä se on. On tärkeää, että se on meidän silmiemme edessä, koska useimmilla meistä on näkömuisti. Useimmilla meistä on näkömuisti. Sen tähden on hyvä tehdä muistiinpanoja, että me näemme sen, mitä me olemme kuulleet ja ajatelleet paperilla edessämme. Vaikka et koskaan muistiinpanojasi tutkisi, on hyvä, että teet niitä, koska sinä näet silloin, mitä sinä olet ajatellut. Ja samalla tavalla, kun Raamattua seurataan näin, niin vaikka sinä et sitä nyt luekaan meille toiselle, kun sinä itse silmilläsi näet sen, mitä me luemme, se antaa sinulle paljon enemmän, koska meillä on näkömuisti. Käytetään tätä hyväksemme. Näin täällä sanotaan. Aseta itsellesi kuninkaaksi se, jonka Herra sinun Jumalasi valitsee. Aseta joku veljistäsi kuninkaaksesi. Älä korota hallitsijaksesi muukalaista miestä, joka ei ole sinun veljesi. Mutta älköön hankkiku itselleen paljon hevosia. Älköönkä viekö kansaa takaisin Egyptiin hankkiakseen paljon hevosia. Sillä Herra on teille sanonut, älkää enää palatko tätä tietä. Älköönkä hän ottako itsellensä monta vaimoa, ettei hänen sydämensä luopuisi pois. Älköönkä hän kootko itsellensä ylen paljon hopeata ja kultaa. Ja kun hän on noussut valtaistuimellensä, kirjoittakoon hän itsellensä kirjaan jäljennöksen tästä laista, joka on leeviläisten pappien huostassa. Ja hän pitääköön sen luonaan ja lukekoon sitä niin kauan kuin elää, oppiaksensa pelkäämään Herraa Jumalaansa ja noudattamaan tarkoin kaikkia tämän lain sanoja ja näitä käskyjä. Ettei hänen sydämensä ylpistyisi hänen veljensä kohtaan ja ettei hän poikkeaisi käskyistä ei oikealle eikä vasemmalle, niin että hän ja hänen poikansa kauan hallitsisivat Israelin keskuudessa. Huomasitteko, minkä sanan minä luin väärin? Huomasitteko, minkä sanan minä luin väärin? Hyvä Irma huomasi. Joo. Se on jakeessa 18. Täällä on minun raamattuni paljon tähän kirjoituttakoon. Minä luin sen, että kirjoittakoon. Minä olen tutkinut tämän kohdan alkutekstin perusteella. Se pitäisi olla hän kirjoittakoon. Englantilaiset käännökset käyttävät myöskin tätä kirjoittakoon. Miksi? Ja siinä on koko asian ydin. Ei ainoastaan se, että se on hänellä kirjoitettuna, mutta että hän itse sen kirjoittaa. Kuningas itse jäljentää itsellensä Pentateukin, eli 5 Mooseksen kirjaa. Siitä lähinnä oli kysymys tässä, voidaan sanoa, tässä Jumalan laissa, joka kuninkaan piti jäljentää itselleen. Kuningas itse kirjoitti sen. Ja sen, minkä sinä itse kirjoitat, sen sinä paremmin muistat. Ja sitten hänelle sanottiin vielä näin. Jae 19. Hän pitääkö sen luonaan ja lukeekoon sitä niin kauan kuin elää. Oppiaksensa pelkäämään Herraa. Katsokaa, tämä Jumalan ohjekirjan lukeminen ei ole sellaista kuin jonkun romaanin lukeminen. Minä muistan, kun minä määrätyssä iässä olin kiinnostunut lukemaan romaaneita. Minä lainasin niitä naapurista, niillä oli sellainen suuri arkku siellä kotinsa nurkassa, täynnä kaiken maailman seikkailuromaaneja, kaikennäköisiä metsästystarinoita ja juttuja, noita minulla on mielenkiintoisia. Minä otin sieltä aina muutaman kirjan ja kerrankin minä menin 2 tunnin päästä viemään tuollaisen aika paksun kirjan takaisin. Se rouva sanoi minulle, että et sinä sitä vielä lukenut. Minä sitä kuulustelkaa. Ja minä olin kyennyt kyllä vastaamaan, koko juoni oli minulla täysin selvänä, minä olin lukenut sen. Ja sen jälkeen se kirja oli vanha. Ei ne mitään lukemista enää ollut. Minä aloitin lukemaan, mä tiesin jo etukäteen mitä tapahtuu. Ei ne mitään kiinnostavaa ollut. Mutta tämä Jumalan ohjekirja on toisenlainen. Tämä on täydellinen sana. Ja se on verrattavissa samankaltaiseen tilanteeseen kuin esimerkiksi, kuulkaapas tarkoin, lentokoneet, nykyaikaiset lentokoneet. Tiedättekö, miten lentäjät toimivat, kun he astuvat sinne. Lentokapteeni astui ne omaan hyttiinsä. Hän vetää esille paksun kirjan. Sitten hän lähtee liikkeelle. Mittari numero 1,
Minä en tiedä tarkkaan, miten näitä, mutta mitta numero 1, 2, 3, 4 niin edelleen. Kymmeniä kohtia. Hän tarkistaa, onko kunnossa. 2, onko kunnossa. 3, onko kunnossa. Hän käy listan mukaan läpi kymmeniä satoja asioita. Ja kun hän on käynyt kaikki läpi, sen jälkeen on sitä selvä. Nyt voidaan startata. Hänen puolesta asia on selvä. Ei ole näin, että hän sanoo, että kyllä hän on nämä 10 kertaa katsonut jo nämä luettelut ja tutkinut ne siellä kurssitunneilla, että kyllä hän tietää nämä, että mittarit näyttävät kaikki suurin piirtein valastuna, että eiköhän tässä startata vielä. Se ei käy näin. Vaan joka kerran, ajatelkaa tuosta suurta jumbojettiä tai DC-10, suuria, valtavan suuria koneita, ja se koko pikku kämppä on täynnä niitä mittaria seinästä seinään. Ei tavallinen ihminen kykene noin vain tarkistamaan niitä muistinsa mukaan. Hänen täytyy käydä luettelon mukaan ne kaikki läpi. Että varmasti kaikki tulee tarkistetuksi. Samankaltainen asia on tämä ohjekirja, Jumalan sana. Ja voidaan ajatella, kun kuningas kirjoitti sitä itsellensä jäljennöksen ja luki sitä joka päivä. Ja lopulta alkoi osata sen melkein ulkoa. Ja kuitenkin, vaikka hän näin teki, niin hän hyvin helposti silti rikkoi Jumalaa vastaan. Ajatelkaa Salomoa. Salomo oli kaikkien aikojen viisain ihminen ja viisain kuningas. Siitä ei ole epäilystäkään. Hän teki yli 3000 sananlaskuakin. Sä voit koittaa tehdä yhden sananlaskun, huomaat, ettei se olekaan niin helppoa. Hän oli viisas kuningas. Ja hän sai heti alkuun elämässänsä suuren Jumalan siunauksen. Mutta katsokaa, tässä sanottiin, että älköön hän hankkiko paljon hevosia. Ja Salomolla oli hevosia kuinka paljon. Älkää ottako monta vaimoa, hän oli 700 vaimoa ja 300 jalkavaimoa. Kaiken jälkeen oli 1000 anoppia. No niin, se siitä. Ja sitten, älkää, kun hän kootko itsensä hopeat ja kultaa, ja hän kahmi hopeat ja kultaa itsellensä. Vaikka oli viisas kuningas, minä luotan, että vikansa oli se, että hän laiminlöi tämän Jumalan sanan lain jatkuvan tutkimisen. Ja niin hän joutui aivan selvältä peruslinjalta vikaan. Ja hänen elämänsä loppu ei mitenkään ollut siinä suhteessa hienoa. Ja hänen poikansa Rehoboam joutui jo suuriin vaikeuksiin. Se, että hänen isänsä ei ollut osannut olla kuninkaana oikein. Alku oli hieno, mutta loppu ei ollut suinkaan hieno. Ja samalla tavalla kuin lentäjällä on vaara olla huolimaton, hänen täytyy jatkuvasti seurata ohjetta. Samoin meillä on vaara olla huolimattomia. Sen tähden pitää jatkuvasti uudelleen ja uudelleen palata ohjesääntöön. Vaikka olet kysymys, kun Singer ompelukoneesta se tarvitaan toteuttaa ohjesäännön mukaisesti, miten paljon enemmän meidän itse kunkin omaa elämämme. Siis ensimmäinen periaate tästä lukemisesta on se, että pitää lukea alati Jumalan sanaa. Jumalan sanaa kannattaa muuten lukea tosiaankin oikein ohjelman mukaisesti. Kuinkahan moni teistä muuten on lukenut Raamatun jo läpi? Yhden kerran. Käsi ylös, joka on lukenut yhden kerran Raamatun läpi. Täällä on noussut uusi sukupolvi, joka ei oikein Joosefista vielä mitään tiedä. Eikö niin? Meillä on sellaisia leirejä täällä, kun on pitänyt nostamaan käden ylös, kuka on lukenut Raamatun kerran läpi, niin melkein kaikki on nostaneet kätensä ylös. Ja on ollut sellaisia leirejä, että kun pyytää nostamaan käden ylös, niin kuka on lukenut 5 kertaa, niin vielä on monta kättä pystyssä. Kun ruvetaan puhumaan, että 10 kertaa lukenut läpi, niin sitten ei enää nouse niin monta kättä. Tiedättekö, että meillä on myöskin Raamatun lukumerkki? Ei tätä asiaa tietääkseni ole haudattu. Se on tämän näköinen Raamatun lukumerkki, mikä meillä on ollut viimeksi. Eikö niin? Ja se tämmöinen Raamatun lukumerkki annetaan jokaiselle, joka on lukenut kerran Raamatun läpi, ja se pannaan 1 tähti silloin. Ja sitten aina kun lukee useamman kerran Raamattua läpi, niin pannaan lisää tähtiä. Minun tähdet ovat aikoja sitten jääneet jo liian vähin, mutta olet tullut pyydetyksi lisää tähtiä tähän. En tiedä, mahtuisiko ne kaikki tähän ne tähdet, mitä tarvittaisiin. Mutta minusta tämä on hieno asia, että meillä on raamatulukumerkki, joka annetaan jokainen, joka on lukenut raamatussa kerran läpi. Info, eikö se pyöri edelleen tämä homma? Joo, minä sanoin, että jos joku teistä on lukenut, niin minun voi ottaa yhteyttä, että minulla on niitä merkki. Tiedän, että ei ole mitään aivoista, minulta saattiin se tähtiä lisää. No niin, hyvä. Siis tällainen ohjelma meillä on pyörinyt jo pitkän aikaa, ja sitä on käytetty, ja sen merkitys on arvaamattoman suuri. Haluaisin tähän liittää myöskin sen, huomatkaa. Mitä nuorempi ihminen, sen paremmin hän muistaa sen, mitä hän lukee. Sen tähden, kun oppikouluissakin, peruskouluissakin, aletaan kielten opiskelu mahdollisimman varhain.
Koska silloin nuorena ihminen oppii nämä 10 vuoden iässä ja altakin jo, hän oppii kaikkein nopeimmin vieraita sanoja esimerkiksi ihan ulkomuistista. Ja sen tähden pitäisi mahdollisimman varhain myöskin lukea Jumalan sanaa, koska silloin se piirtyy syvälle tuonne mieleen ja se jää meille perusomaisuudeksi. Mutta se ei riitä, että lukee vain silloin sitä vaikkapa läpi joskus nuoruudessaan, vaan sitä pitää lukea alati. Ja tällä tavalla uudelleen ja uudelleen, kun me luemme Raamattua joka päivä, meidät palautetaan oikealle kurssille. Voisin tässä vain mainita, että Raamatun lukemisen kannalta esimerkiksi sä voisit lukea 3 sivua päivässä. Lukuja ei kannata niinkään lukea tuota luvuittain, on vaikea pitää sitä järjestystä, ne on eri mittaisia, mutta ottaa sivuja aina. Jonkun luvun loppuun aina vetää siihen sen merkin, mistä jatkaa eteenpäin. Ja esimerkiksi 3 sivua päivässä, kun luet Raamattua, niin sä saat sen melkein vuodessa jo läpi sillä konstilla. Jos joka päivä luet 3 sivua, se on pikku urakka. Mutta jos sä luet 10 sivua päivässä, esimerkiksi 3 sivua uutta ja 7 sivua vanhaa testamenttia, niin ne menee suurin piirtein yhtä aikaa sitten, ja sä pääset 2 kertaa vuodessa mukavasti Raamattusi läpi. Vähän enempikin. Ota tällainen tahti elämääsi, että luet sitä joka päivä määrätyn pätkän. Se käy samalla tavalla kuin hampaiden harjaamia naaman pesuun, niin samalla tavalla sä luet Raamattua määrätyn pätkän ja pistät aina sen lukumerkin, tuohon asti on päästy. Ja kun on päässyt Raamatun läpi, sä voit merkitä sinne alkuun siihen reunaan, että monesko kertaa on tullut, mullekin on tänne merkitty, kun monesko kertaa mä oon lukenut. 4.6.81 tuli taas 1 kerta läpi. Se on mukava merkitä siihen aina, niin kuin ennen vanhaa nuo intiaanit, kun ne taistelivat, niin ne veti aina ne pyssyn perään viivaan, kun oli tappaneet miehen. Niin se oli aina niitä, kuinka monta merkkiä pyssyn perässä oli, niin sen suurempi sankari. Mutta tässä tapauksessa voidaan vetää Raamattuun tänne alkupuolelle aina merkitä, että kuinka monessa kertaa on nyt luettu Raamattu läpi. Se on aika mielenkiintoista hommaa tällä tavalla. Ja Raamattu tulee meille aivan toisella tavalla tutuksi, ja se alkaa aueta aivan uudella tavalla. Useimmat ihmiset pysähtyvät siihen, että se Raamattu tuntuu niin raskaalta luettavalta. Vallankin ne aikakirjat. Mutta kun pikkusen ottaa suomalaista sisua, voi ottaa sisu pastillejakin vielä avuksi, jos haluaa, ja sitten menee aikakirjojen kimppuun, niin ei niitä nyt niin monta sivua kerralla tule sukuluettavalta, kun ne on päästy läpi jo. Ja kaiken lisäksi, kun niitä lukee useampaan kertaan, niin ne alkaa sieltä hahmottua mielenkiintoisella tavalla, ja nekin alkavat meille julistaa ja saarnata ja antaa. Siis Raamatun määrätietoinen lukeminen on hyödyllistä. Otetaanpas muutama Raamatun kohta tässä lisäksi. Ja sen jälkeen minä tuon pari erittäin tärkeää asiaa esille, jotka ovat suoranaisena hyötynä Raamatun jatkuvasta lukemisesta. Mutta näitä Raamatun paikkoja ensin otetaan 3 kappaletta. Ensimmäisen Timoteuskirjeen 4.13. Siis ensimmäisen Timoteuskirjeen 4.13, jollei se olisitte siirtynyt, niin se on tuossa, joo. Tämä on yksinkertainen sana, mutta se on Raamatun kehotus meille. Lue, kehoita ja opeta ahkerasti, kunnes minä tulen. Siis lue ahkerasti, kunnes minä tulen. On tämmöinen toinen Raamatun paikka. Nehemian kirjan 8.6. Tässä olisi mielenkiintoista käyttää niitä miekkakokeita, eli kuka löytää nopeammin sen Raamatun kirjan. Esra, Nehemia, Ester, eikö se niin ollut? Se oli Nehemian 8, jos mun silmä nyt oikein sanoo, että se oli 6, mutta tarkistetaanpa sitten. 8 ja, se olikin 8:8. Nehemian kirjan 8:8. Sanotaan näin, he lukivat Jumalan lain kirjaa kappale kappaleelta ja selittivät sen sisällyksen niin, että luettu ymmärrettiin. He lukivat Jumalan lain kirjaa ja selittivät sen niin, että luettu ymmärrettiin. Sitten ilmestyskirjasta 1:3. Tämä on varmasti helppo löytää. Ilmestyskirja 1:3. Täällä ei kaikilla ole Raamattuja, en tiedä löytyisikö täältä mistään vanhaa varastoa, että kaikille löytyisi Raamatut käteen. Se olisi paljon mielenkiintoisempaa seurata näin. Ilmestyskirjan 1:3. Autuas se, joka lukee, ja autuaat ne, jotka kuulevat tämän profeetian sanat, ja ottavat vaarin siitä, mitä siihen kirjoitettu on, sillä aika on lähellä. Autuas se,
joka lukee. Tämä tietysti viittaa lähinnä tähän ilmestyskirjaan, mutta voimme samalla tavalla ajatella, autuas on se ihminen, joka lukee alati Jumalan sanaa. Se annettiin kuninkaille tehtäväksi ja se annettiin myöskin koko kansalle tehtäväksi. Ei ole muuta keinoa päästä sisälle Jumalan sanaan kuin lukea sitä jatkuvasti. Tästä jatkuvasta lukemisesta on seurauksena kaksi asiaa. Me saamme kokonaiskäsityksen Raamatusta ja toisaalta me opimme ajattelemaan Jumalan tavoin. Ne on kaksi seurausta siis. Me saamme kokonaiskäsityksen. Ja toiseksi opimme ajattelemaan Jumalan tavoin. Nämä sanat ovat nyt tämmöisiä ilmennyksiä vain. Kokonaiskäsitys ja ajatteleminen Jumalan tavoin. Jos sinun käteesi annetaan, tai sanokaa minä, jos tuollaisen 90-vuotiaan pojan käteen annetaan joku korkeamman matematiikan oppikirja, niin on aivan selvä, että kun hän rupeaa sitä lukemaan, niin hän sanoi, että ei tätä viitsi lukea, tämä oli ihan raskasta, ei tätä jaksa syventyä tällaiseen. Mutta jos hän kovasti ponnistaa ja lukee sen 10 kertaa läpi, niin merkillinen asia tapahtuu. Vaikka hänellä ei ole edellytyksiä, hän alkaa ymmärtää korkeampaa matematiikkaa. Vaikka hän on niin nuori kaveri. Kun hän tarpeeksi lukee, hän alkaa ymmärtää sitä. Se ei tule hänen selittelemällä, mutta kun hän jatkuvasti lukee, niin ne määrätyt perusasiat tunkeutuvat hänen mieleensä ja muodostavat kokonaiskäsityksen. Kuuntelepas tarkoin. Kaikki uuden oppiminen edellyttää hahmottumista. Uuden oppiminen edellyttää hahmottumista. Ihminen ei opi asioita irrallisina. Hän oppii sen kokonaisuuden. Minä kerron erään tilanteen omasta elämästäni, kun oli kysymyksessä lähetyksen historia. Jossakin Kiinassa on vaikuttunut yksi lähetyssaarnaaja, ja jossakin Afrikassa on vaikuttunut lähetyssaarnaaja, ja jossakin Pohjois-Euroopassa on vaikuttunut jotkut lähetyssaarnaajat niin edelleen eri puolilla maailmaa, lähetyssaarnaajia ja vuosilukuja. Ja kun lukee sellaista lähetyksen historiaa, niin se on yksi sekamelska, niin kuin mikä tahansa historia. Vuosiluvut ja henkilöiden nimet kaikki pyörivät sekaisin. Ota siitä sitten selvää, kun menee tenttiin, niin helposti siellä menee paikkakunnat ja nimet ja vuosiluvut ihan sekaisin, eikö niin? No niin kuin huolimattoman halot liiterin nurkassa, no kaikki siellä sikisoki. Mitä minä tein? Minä otin suuren maailman kartan ja merkkasin sinne kartalle kuhunkin paikalle sen maan lähetyssaarnaajan ja sitten hänen vuosilukunsa siihen kohdalle, milloin hän aloitti siellä. Hetken päästä minulla oli maailman kartta täynnä vuosilukuja ja nimiä. Ja ne painuvat siitä kuvana minun mieleeni. Ja kun minä menin tenttiin, minulla oli kaikki mielessä selvänä. Aha, Kiina siellä, joo, siellä nimet kukin paikallaan. Se kokonaisuus oli hahmottunut. Eikö niin? Ja samalla tavalla on kaikessa oppimisessa, jokaisen meidän kohdalla. Jos sinä haluat jotakin oppia, sinun täytyy saada kokonaisnäkemys asiasta. Ja yksi vihje, te ehkä jotkut olette vielä liian nuoria tähän hommaan, mutta kun mennään esimerkiksi yliopistoon, kuunnelkaa nyt. Kun esimerkiksi yliopistotasolle mennään opiskelemaan, siellä laitetaan tehtäväksi joku tenttikirja, että viikon päästä tämä kirja sitten tentitään. Ja sitten joku alkaa tankata sitä kirjaa, lukee sivusivulta ja alleviivaa kauheasti ja lukee sivusivulta ja alleviivaa. Sitten hetki, kun on lukenut sen kirjan läpi, että kauheasti alleviivauksia, monia ajatuksia, mutta ei minkäännäköistä suuntaa minnekään. Hän on lähtenyt väärin tähän asiaan. Miten pitäisi toimia? Hänen pitäisi ensiksi lukea johdantoa mahdollisimman tarkkaan. Johdanto kertoo kirjan tarkoituksen, mihinkä kirja pyrkii, mitkä ovat niin kuin perusideat tässä kirjassa. Hän pyrkii ymmärtämään tämän johdannon mahdollisimman tarkkaan. Sen jälkeen hän ottaa sisällysluettelon. Ja hän painaa tämän sisällysluettelon mieleensä, aivan kuin runkona, tarkalleen. Tuossa se noin edistyy. Sitten hänellä on mielessänsä runko, sen jälkeen hän selaa sitä kirjaa ja täydentää sitä runkoa kohta kohdalta. Että kunnes lopulta hän on kirjan lukenut, niin hänellä on kokonaiskuva koko asiasta. Siinä on selkäranka ja hän panee sitten yksityiskohtia lihaksi sinne niin paljon kuin tarvitaan.
Ja kun hän joutuu siihen asiaan vastaamaan, hän hallitsee sen, koska hänellä on kokonaiskäsitys asiasta. Ei pidä päntätä päähänsä yksityiskohtia sieltä täältä. Ja kun me luemme Raamattua jatkuvasti läpi, me emme voi välttyä siltä, että koko Raamatun perusideat, ne painuvat meidän mieleemme. Meille tulee kokonaiskäsitys Jumalasta, kokonaiskäsitys Israelin historiasta, kokonaiskäsitys seurakunnasta, ja kaikki nämä kokonaiskäsitykset selventävät meille nämä hengelliset kysymykset. Me emme voi muuten oppia. Jatkuva lukeminen on edellytyksenä. Ja toiseksi, tämä on mielenkiintoinen, se opettaa meitä ajattelemaan Jumalan tavoin. Miksi? Katsokaa, jos kieltä Raamattu on Jumalan ilmoitus, niin se heijastaa Jumalan ajatuksia meille. Mitenkä kieliä opitaan? Tämä pitää olla jokaiselle mielenkiintoinen asia. Mitenkä kieliä opitaan? No tavallinen kielten oppimisen menetelmähän on se, että päntätään päähän sanoja ja sanastoja. Sitten opetellaan tämä kieliopin kaiken näköisiä vaikeita sääntöjä ja vaikeita luetteloita. Minä joskus hauskutin saksalaisia ystäviä, niin kun minä annoin tulla tuota saksan kieliopin erilaisia luetteloita heille, niin ne sanoivat, että eihän tuommoisia osaa, minäpäs osaa, minä sanoin, koulussa ei pakko opetella. Niin. Minä voisin teillekin lukea pitkät rotlat niitä, ne ovat jääneet sinne mieleen, koska niin pakko opetella. Määrät yksityiskohdat voidaan panna mieleen, mutta silti ei osata kieltä. Mitenkä kielen opiskelussa tapahtuu? Kuulkaas tarkkaan nyt hetkinen. Minä en puhu pitkään enää. Kielen opiskelussa käy näin. Ihminen ajattelee suomeksi. Ja sitten hän pitäisi saada määrätty ajatus, suomalainen ajatus, nyt vaikka ruotsin kielelle. Niin sitä rupeaa sana sanalta kääntämään sitä ajatustansa ne ruotsin kielessä, kun lopulta vaivalloisesti saa syntymään lauseen, joka on aivan selvästi vielä niin kuin suomea, mutta se on ruotsalaiset sanat. Niin kuin te ymmärrätte, hän on väkisin kääntänyt suomalaisen ajatuksen ruotsiksi. Ja tätä on se koko ajan, tämä kielen opiskelu. Ihminen yrittää kääntää ajatuksia toiselle kielelle. Mutta sitten kun hän on aikanaan lukenut, täytyy määrätty määrä tietoa tulla sanojen tuntemusta. Sitten hän menee Ruotsiin vaikkapa kesäksi töihin. Tai jää Ruotsiin vaikkapa vuodeksi. Ja joutuu puhumaan ruotsia jatkuvasti. Ja ruotsin kielen kanssa tekemisiin. Ja yhtäkkiä hänen huomaamattaan tapahtuu mielenkiintoinen asia. Hän ei enää käännä ajatuksia ruotsin kielelle. Vaan alkaa ajatella ruotsiksi. Siinä se ratkaisu on. Hän alkaa ajatella ruotsiksi. Ja ongelma on sitten, kun hän tulee Ruotsista Suomeen. Hän edelleenkin pakkaa ajattelemaan ruotsiksi. Ja sitten hän ei tarvitse keksiä nämä suomalaisia sanoja. Vaan on tottunut ajattelemaan ruotsiksi. Eikö näin ole? Kun vieraalla maalla vähän aikaa on, niin silloin meidän suomen kirki on sekaisin. Aha, selvä. No niin, mutta tässä on se periaate. Täytyy oppia ajattelemaan uudella kielellä. Nyt, kun ihmiset lukevat Raamattua, kun ihmiset lukevat Raamattua, niin ne pyrkivät ajattelemaan tätä Raamattua oman elämänsä näkökulmasta. Mutta kun paljon luetaan Raamattua, oikein paljon, niin ei enää siirretä meidän ajatuksia Raamattuun, vaan me itse siirrymme Raamattuun ja alamme ajatella Raamatun tavalla asioista. Me opimme ajattelemaan Jumalan tavoin, ja silloin alkavat asiat aloita aivan uudella tavalla. Raamattu tulee tämä vaikea kirja ymmärtää, se tulee hyvin yksinkertaiseksi. Sen jälkeen on vain ongelmana saada toiset ihmiset ymmärtämään sitä, mitä minä olen ymmärtänyt Raamatusta. Raamattu ei enää ongelma, mutta ihmiset on ongelma, kun ne ovat niin hitaat. Niin kuin vielä sanoo, että oikein hitaat sydämeltä, korvilta ymmärtämään, mitä Jumala on ilmoittanut. Te olette hitaat. Hänelle se oli kaikki niin selvää. Siis tämä Raamatun jatkuva lukeminen, se on vain pikkusormi, katsokaa. Se on niin vähäpätöinen. Mutta jos pikkusormi otetaan mieltä pois, niin se käsi on aika lailla avuttomampi. Ja kuitenkaan pikkusormen varassa ei vielä mennä. Mutta se on tärkeä edellytys saada koko käden ote Raamattuun. Päätämme tähän. Hiljennymme rukoukseen.